No niin, moikka kaikille. Nyt ollaan täällä aivan uusissa Visit Tampereen tiloissa. Eli Visit Tampere aloitti 1.1.2017 ja varsinainen toiminta itse asiassa polkaistaan kunnolla käyntiin ensi viikolla. Meillä on täällä tapahtumayksikön johtaja Saara Saarteinen. Haluaisitko kertoa, mikä Visit Tampere oikeastaan on? No, Visit Tampere on Tredean alainen yhtiö ja meidän tosiaan toiminta alkoi periaatteessa 1.1. ja tässä tapahtui tämmöinen fuusio. Eli Tampereen kaupungin tapahtumatoimisto, sitten Tampere Convention Bureau eli tämä kongressipuoli ja sitten Tredean entinen Visit-tiimi yhdistyi. Ja meidän tarkoitus on nyt tietysti tehdä täällä kaupungin vetovoimaa vielä paremmaksi ja houkuttelevuutta lisätä niin tapahtumien kautta, markkinoinnin ja viestinnän kuin erilaisten kumppanuuksienkin. Ja tietysti tarkoituksena on se, että se matkailun kävijämäärät täällä kaupungissa nousee. No minkä takia se on tärkeää, että matkailun kävijämäärät nousee? Eli usein näkee semmoista slogania kuin, että Tampere on tapahtumien kaupunki. Niin mitä perusteita tämmöiselle on? No siis tapahtumat ja matkailu tietysti tuo sitä tuloa ja niitä työpaikkoja, mitä ilmeisemmin tässäkin kohtaa maailmantalouden ja kaupunkitalouden ja kansallisen talouden, että me oikeasti tarvitaan. Eli tapahtumilla on isoja tavoitevaikutuksia meillä, miksi me niitä haetaan, miksi me niitä tuetaan ja miksi me niitä järjestetään. Ja yksi on tietysti just tosiaan tämä vaikutukset siihen aluetalouteen, vaikutukset kaupungin imagoon ja tietysti myöskin se yhteisöllisyys ja hyvinvointi, jota ei voi unohtaa. Niin, on jonkun verran nähnyt esimerkiksi sellaisia lehtijuttuja, että isoimmat vaikka musiikkitapahtumat Tampereella, että se on toistakymmentä miljoonaa euroa, mitä ne jättää tänne alueelle. Onko tämä asia näin? No se niin, että tämmöiset isoimmat festarit, jotka tullaan sitten tietysti niin kuin Pirkanmaalla alueelta ympäri Suomea, mutta myöskin sitten ulkomailta, niin kyllähän kun se ihminen tänne sen tapahtumaan tulee, niin jotainhan se syö, jotainhan se juo. Tietysti se ostaa sen lipun sit sinne kyseiseen tapahtumaankin. Monesti se saattaa käyttää taksipalveluita ja myöskin sitten majoittuu. Niin, ja sitten vielä henkilötyövuodet päälle, että saadaan se tapahtuma järjestettyä. Ja se tapahtuma vielä järjestettyäkin, mutta ihan jos ajattelee tuolla ihan yksinkertaistettuna, niin aina kun jokainen meistä tietää, että kun lähtee jonnekin matkalle tai johonkin toiseen kaupunkiin, johonkin tapahtumaan, niin aika harvoin sinne pystyy täysin nollabudjetilla menemään. No mitä kaikkea? Me tiedetään, että on urheilua, musiikkia, tällaisia. Katoin, että teillä esimerkiksi siinä oli viikon 34 kalenterissa näytti olevan 17 aika isoa tapahtumaa Tampereella. Mitä kaikkea näihin mahtuu? Siis tämähän on niin tosi positiivista. Me ei niin tarvitse niin tavallaan sanoa vaan, että jotenkin visiomaisesti, että me ollaan tapahtumakaupunki, vaan Tampere ihan oikeasti on tapahtumakaupunki. Et meillä on, niin kuin sanoin, että meillä on, niin kuin kaikki tietää, me ollaan vahva urheilukaupunki ja vahva kulttuurikaupunki. Eli meillä on urheilutapahtumia, kulttuuritapahtumia, pieniä ja suuria. Sitten on erilaisia yhteisöllisiä tapahtumia, tempauksia. Sitten pitää tietysti muistaa, että meillä on ne sarjapelit, meillä on ne teatterit, meillä on Tampere-talo, meillä on pakkahuoneet, eli paljon myöskin hienoja tapahtumavenueita, paikkoja, joissa järjestetään koko aika erilaisia juttuja. Mutta se on mun mielestä upeinta, että me ei olla vaan niin muutaman tapahtuman, ison tapahtuman kaupunki tai muutaman tietyn segmentin tapahtumakaupunki, vaan se tapahtumatarjonta on aidosti monipuolista. Mitä Visit Tampereen tapahtumatiimi sit niinku tekee tässä niinku tapahtumien näkökulmasta, niin meillä on oikeastaan 3 sellaista päätehtävää, jos haluaa sen niin kategorisoida. Ja yksi tärkeä on tietysti urheilun ja kulttuurin suurtapahtumien hakeminen. Ja siihen liittyy se, että vaikka meillä on jo niitä olemassa olevia festareita ja urheilutapahtumia, mutta että tiettyjä näitä ihan valtavia tapahtumia niin joudutaan sitten hakemaan, jotta tapahtumapaikaksi valikoituu Tampere. Esimerkiksi nyt 2018 meillä on yleisurheilun nuorten MM-kisat, jotka tuo noin ehkä 160 eri kansallisuutta, urheilijoita, tiimejä, huoltojoukkueita ja tietysti sitä kannustavaa yleisöä. Ja sehän vaikuttaa heti meidän hotellikapasiteettiin ja siihen, mikä on siihen, tai hotellin käyttöasteisiin. Ja semmoinen porukka, kun tänne pidemmäksi aikaa tulee, niin sillä on aika vahvat niin imagolliset vaikutukset kuin sitten niin ne aluetaloudelliset vaikutukset. Ja toivottavasti tämä yleisö, joka varmasti ensimmäistä kertaa tulee tietysti Suomeen, mutta myös Tampereelle, niin voisi tulla vielä uudelleenkin.
No mitkä on teidän terveiset niin kuin Tampereen kaupungille, että miten tätä kaupungin toimintaa ja kaupunkiympäristöä pitäisi kehittää, että meillä näitä tapahtumia täällä on jatkossakin? No tietysti siihen tapahtumien hakemiseen pitää olla sellaiset perusedellytykset, että ne aina jonkun verran maksaa ja siihen tarvitaan hyvin monialaista yhteistyötä. Sitten toinen on se, että jotta ne suurtapahtumat voivat tänne tulla, niin meillä pitää olla siihen riittävät olosuhteet. Esimerkiksi jos nyt alettaisiin unelmoimaan, että haetaan Tampereelle kesäolympialaisia, niin me ymmärretään heti, että semmoista infrastruktuuria, semmoisia olosuhteita meillä ei ole. Mutta semmoisiin tapahtumiin, suurtapahtumiin, mitä me tänne halutaan, että siihen on riittävät nykyaikaiset olosuhteet. Ja tietysti nythän näyttää hyvältä, että esimerkiksi areena, kun on tulossa, ja muutenkin olosuhteita määrätietoisesti kehitetään. Toinen iso asia, mitä meidänkin tapahtumatiimi tekee, on tapahtumajärjestäjille suunnattavat tukipalvelut. Eli että Tampereella on ensinnäkin hyvä palveluasenne. Kun joku haluaa tulla järjestämään tänne tapahtuman, niin me sanotaan ei, mahdotonta, ei voida auttaa. Se voi olla tapahtumapaikkaneuvontaa, markkinoinnin neuvontaa, tapahtumiin liittyy aika paljon byrokratiaa, niin tätä lupapalveluneuvontaa, auttamista, että miten tapahtumajärjestäjä voi budjetoida. Eli että meillä on niin hyvä asenne ja että me luodaan nämä toiminta- ja palveluketjut niin, että oikeasti tapahtuman järjestäminen Tampereella on helppoa, sujuvaa ja mutkatonta. Sitten me tehdään vielä kolmas juttu, mitä me puuhataan täällä meidän tiimissä, on erilaiset oma tapahtumatuotanto. Ja niissä meillä on periaate, että me ei kilpailla kaupallisten toimijoiden kanssa, vaan se täydentää tapahtumatarjontaa ja siellä näkökulmana on imagon vahvistuminen ja yhteisöllisyys. Ja näistä esimerkkeinä voisi olla vaikka Puistofiesta, mitä on 7 vuotta tehty, tai pari kertaa, mikä kuvattiin Ylen kautta täältä, esimerkiksi vuosi vaihtuu tapahtuma. Kiitoksia Saara. Tämä näyttää siltä, että meillä on kaikkea mukavaa täällä Tampereella jatkossakin. Toivotaan näin. Nautitaan siitä. Hyvä. Kiitos.